Huomenta. Niinpä. Mutta senpä takia me, eli Sovelin Oy, ollaan täällä. Nimittäin auttamassa yrityksiä tehostamaan asiakaspalvelua, parantamaan asiakastyytyväisyyttä ja ennen kaikkea tekemään asiakaskokemuksesta kilpailuedun. Meillä on yli 13 vuoden ja yli 100 asiakasprojektin kokemus. Meidän kautta saa markkinoiden johtavat asiakaspalvelun työkalut, eli ollaan virallinen Zendesk jälleenmyyjä. Sen lisäksi meiltä saa kaikki muut tarvittavat palvelut, kuten käyttöönotot, koulutukset, konsultaatiot, integraatiot ja laajennukset sekä tietysti tukea ja turvaa päivittäiseen käyttöön ja ylläpitoon. Meillä on sertifioidut konsultit ja laajaa teknistä osaamista monimutkaisempiinkin käyttötapauksiin. Asiakkaina meillä on kaikkea yhden hengen tiimeistä isoihin kansainvälisiin konserneihin, toimialoina kaikkea autokaupoista energiayhtiöihin ja mediataloista verkkokauppoihin. Jos sulla siis on asiakkaita, niin ehkäpä meistä voisi olla sulle apua. Ota yhteyttä.